kaikkia puolesta, mä oon Emmi. Heksi. Ja mä oon Iida. Mä haluan puhua mikrofoniin, koska siitä tulee hirveä ääni. Mä ollaan kakkosen hirveän suurella paikalla järjestetty teille tää show ja tää päivä muutenkin. Joten ykköset, olkaa hyvä. Älkää nouska ylös, kun siitä tulee hälinää. Mutta taputtakaa kaikille kakkosille. Kakkoset toimii. Eli seuraavaksi meillä on täällä erilaisia kilpailuja. Ja ensimmäiseen kilpailuun haluttaisiin kutsua tänne neljä tuomaria. Ja tuomarin teko tietty. No niin, tervetuloa tuomari. Hyvä. Eli päivän kiitos kuuluu näille tuomareille Ella, Kaisa, Irma, Petri ja päätuomari Leevi. No niin, ja sitten nyt Petri on vähän asioiden edellä, niin siis lavalle haluttaisiin pyytää 4 ensimmäistä opiskelijaa. Täällä on tällainen vaahtokorttikilpailu. Eli teille syötetään vaahtokortteja, 1 vaahtokortti kerrallaan. Niitä vaahtokortteja ei saa puraskella eikä niellä, vaan ne jää sinne suuhun. Ja aina kun te olette saanut sen vaahtokortin suuhun, niin sanotte sanan diskriminantti. Ja sitten aina kaikki sanoo sen kerrallaan. Sitten koitetaan uusi vaahtokortti suuhun. Ja siellä on silloin suussa on 2 vaahtokorttia, eli ne ei vähene sieltä suusta ne vaahtokortit. Ja sanotaan uudestaan diskriminantti. Ja tää jatkuu siihen asti, kunnes joku oksentaa. Tai ei pysty enää sanomaan diskriminantti. Ja sit jossain vaiheessa, jos menee liian pitkäksi, niin voidaan laittaa vaikka 4 vaahtokorttia kerrallaan. Joo. Ja tosiaan ei saa ite laittaa niitä vaahtokorttia. Ei! Diskriminaatti. Diskriminaatti. Saa kannustaa.
Banaanin vaahtokarkkeja. Eli nimeltä tosiaan banaanipunnerus. Tiedäänkö osallistujat, mikä on banaanipunnerus? Eli säännöt on yksinkertaiset. Tytöt menee nakuulle ja ottaa selälleen ja laittaa banaanin suuhun. Sitten nämä nuoret miehet yrittää syödä banaanin punnertaen joka kerralla tuottaa suupalan. Naiset, olkaa hyvä. Menkää selille. Esitetään sakkokysymys. Laitetaan tätä yllätystapisteelta kiva kysyttävää. Tai sä oot täällä, että se häviää paljon. Saatte päättää, kumma oli kysyttää. Elikkäs, kerro paljon on 4 plus 8 kertaa 36 kertaa 0 kertaa 428 kertaa 129 kertaa 5 kertaa 6 miljoonaa 222. Se on kyllä silleen, kun 0 oli siinä välissä kertomisessa, niin kyllä se vaan se 4 oli. Ei hyvältä näytä, siitä vaan pitkää matikkaa lisää pojaa. Siitä saa pistää banaania poskeen vähän jatkossakin, niin molemmille 2 banaania.